Ihmiset ovat ennustaneet tulevaisuutta läpi historian, hakeneet rohkaisua päätöksiin, huijanneet itseään sekä muita. Ja joskus jopa onnistuneet. Usein järkevätkin ihmiset perustavat päätöksiään ennustuksiin. Ja silti maailma jaksaa aina yllättää. Tulevaisuutta ei voi ennustaa, mutta siinä voi menestyä. Siksi teemme strategioita, analytiikkaa, prosesseja ja palveluja, jotka kehittyvät muutosten mukana. Kohti kestävää digitaalista kehitystä. Nitor.